Niin, tervetuloa ammattinyrkeliä Eeva Vastrom, aamu vieraaksi. Sinulla on puolentoista vuoden ä, ottelutauko takana ja nyt viikon päästä lauantaina taas olet tosi toimissa. Se on varmasti vaatinut jälleen kovaa harjoittelua. Joko tänä aamuna olet käynyt harjoittelemassa? No tänään on sillä poikkeuksellinen päivä, että en ole käynyt. Mä tulin tänne suht aikaisin ja tota, tänään on vapaa päivä treeneistä. Hienoa, Sellaisia <laughs> sellaisiakin löytyy. Nyt täytyy, kun on niin lähellä ottelun, niin joutuu pitää vähän tihemmin niitä vapaa päiviä. No kerro vähän sun normaali arjesta, että sä oot siis perhe, ammattinyrkkeilevä perheäiti plus täyspäiväinen opiskelija myöskin niin. nykyään. Niin miten, miten sä niinku yhdistät, minkälainen sun normaali päivä on? Mitä siihen kuuluu? No aika, aika kiirettä kyllä on nyt pitänyt, pitänyt tota kesästä saakka. Ja herätyskello soi 15 yli 5 aamulla. Sitten Joo. siinä aamutoimet, sitten lähden pyöräilemään tuonne koululle Arabian rantaan. Ja Siinä koulun vieressä on nyrkkeilysali, siinä mulla menee kolme varttia, kun mä pyöräilen sinne 15 kilsaa ja sitten mä treenaan seiskalta. Valmentaja odottaa siellä kahvimukien kanssa heti, kun mä tuun kahvitäkkiä ja treenataan pari tuntia, sitten äkkiä kouluun ja sitten ysin aika alkaa yleensä koulu. Sitten mä oon koulupäivän siinä, sitten mä pyöräilen kotiin ja sitten illalla mä oon ihan perheäitinä kotona ja jos tarvii illalla vielä harjoitella, niin sit poika on yleensä mukana. Kuinka paljon sinulla on tommosia, niin kun harjoittelutunteja viikossa kertoo, sä laskenut niitä? Nyt tulee aika, vähän oikeasti. Tota, Pari-kolme tuntia päivässä korkeintaan, mikä on aika vähän niin ammattiurheilijalla, mutta mulla on niin pitkä tausta ja niin paljon kokemusta, että ei tarvi samanlaisia määriä enää. Ja, enemmän on niin kuin sen taidon ylläpitämistä nykyään. Kyllä. No tässä tosiaan oli puolentoista vuoden ottelutauka ja monenlaista ongelmaa kropassa. Oli, se on rankka laji tuo nyrkkeily. Sulla on, oli keuhkoveritulppa ja sitten myöskin leikkauksia. Kyllä näytös vähän arpia. Sulla on aika paljon leikattu niin, no, ilmeisesti tosta, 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 tosta. Kyllä, eli leikattu nyt tämän tauon aikana. Kävikö mielessä, kun oli tollasia vaikeuksia, että tämä tän nyrkkeiluura oli tässä? Totta kai mä pelkäsin pahinta. Ja, ja mulle sanottiinkin, lää, lääkärit sanokin, että, että mä en varmaan enää pysty nyrkkeilemään, että valmistaudu siihen. Mutta kyllä mä ajattelin, että mä nostan joka ikisen kiven, jonka vaan pystyy, että mä pystyn palaamaan. Ja sit, kun kivet on kaikki nostettu, mä nostan vielä kerran kaikki mm. kivet. Et, et, Täytyy olla joku tapa, että mä pääsen vielä nyrkkelemään, koska musta alkoi tuntua, että minulla on niin paljon taitoa sisällä, mitä mä en pysty siirtämään mihinkään niin kuin toiselle alalle. Minun on pakko saada ne taidot jotenkin jollain tavalla esille. Ja mä oon tehnyt niin pitkään, että tavallaan kun maratonista olisi juossut se 40 kilsaa ja olisi pari vielä jäljellä, että ei pysty, mm. ny, nyt ei pysty lopettamaan. Joo, ja tota, totta kai mä pelkäsin ja vietin, vietin monta yötä niinku miettien, mitä mä teen. Ja toisaalta onko niin paljon vammoja, kannattaako jatkaa ja, ja näin. Mutta kyllä, kyl se halu on niin, vaan niin, niin kova. Sitä paloa vielä niin paljon sitten löytyy. Sitä paloa mm. on, joo. No maltoitko levätä tarpeeksi kuitenkin? Tämmöinen toipuminenhan vaatii kuitenkin lepäämistä, että sitten pääsee siihen jälleen mm. niin kun takaisin nyrkkelykehään. Niin. Siis mulla on se on iso ongelma mulle se lepääminen. <tum> Siksi mä tätä kysyin, kun mä oon vähän kuullut, että sä et oikein palktanut. Mutta, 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 <tum> mutta sekin oli yksi syy, että, että miksi mä hain opiskelemaan, koska mä tasapainoa, että tulee tasapaino. Että mä en pysty koko ajan miettimään nyrkkeilyä, koko ajan niin kuin kaipaamaan sinne salille, kun mulla on jotain muuta tärkeää. Mm myös niinku perheen lisäksi niin jotain muuta vielä. Niin, kerro vähän siitä, sä opiskelet tällä hetkellä. Kerro, mit mitä? Niin, Olis joo, hyppäsin asiasta toiseen. <laughs> ei, ei, ei mitään, kerro vaan. <laughs> tota, joo, mä opiskelen taideteollisessa tota, korkeakoulussa niin, niin, tota, huonekalusuunnittelu ja, ja sisustusarkkitehtuuria. Joo, ja se ilmeisesti oli sellainen ala, mitä olet miettinyt jo aikaisemmin, mutta nyt tuli se sauma. Että, et, et joo, voi... mä oon hakenut viisi vuotta sitten, niin hain ekan kerran sinne. Ja, ja sit mä niinku, Sala toivonut ja, ja haaveillut siitä, että jonain päivänä pääsisin sinne. Ja, ja nyt tuli taas semmoinen sauma, tai oikeasti se oli enemmän niin, että mä hain niinku suuntaa elämälle, että jos mä en pysty nyrkkelemään, koska silloin mulla oli vielä lääkitys, sit sitten keuhkoveritulpas, joka esti nyrkkeilyn ja myös leikkaukset niin tapahtui siihen aikaan, että jos mä en toivu tästä, niin, niin mitä mä alan tekemään? Ja mä kävin se pääsykokeessa, koska mä ajattelin, että sitä kautta mä niinku saan tarpeeksi innostusta ehkä mennä kurssille tai jotain muuta o, o, niin oppimaan näitä asioita, jotta mä voisin päästä sinne kouluun. Mm. Mutta sitten saman tein ja pääsin sisään ja, ja silloin päätin, että mä aloitan opiskelun samanteen. No, tuntuuko se semmoiselta alalta nyt, kun oot siellä syksyopiskelu, että siitä saattaisi olla jossakin vaiheessa semmoisena nyrkkeilyn korvaajaksi, semmoisena intohimon kohteena? Ah, joo ja ei. Siis mä, mä rakastan sitä opiskelua. Mm, <laughs> mä tykkään, mä tykkään sitä alas todella paljon ja mä tykkään luokkakavereista ja mä tykkään kaikesta siinä, mutta en mä tiedä, voiko mikään koskaan enää korvata nyrkkeilyä. Mm. Et kyllä musta tuntuu, että jonain päivänä kun nyrkkeily loppuu, niin kyllä sinne jää sydämeen iso, iso aukko, että et ei sitä pysty niin ei pysty korvaamaan. Mutta se ei ole nyt loppumassa todellakaan. Ei, <laughs> ei, ei, mennä siihen vielä. Se on taas kerran alkamassa. Niin, koska ensi, ensi, viikon lauantaina, siis heti itsenäisyyspäivän jälkeen, 7.12. kohtaat puolalaisen Anna Sikora. Millainen vastustaja hän on? Äh, no siis todella kokenut, kokenut vastustaja. Se on Potkunyrkkelys voittanut maailmanmestaruuden, tai voittanut MMHP:ään, MMHP, sitten se on ammattinyrkkeilys pärjännyt myös oikein hyvin. Ää, mun kokoinen aika kiukkunen <laughs> vastustaja, mutta mut, mut monesti on tässä näin vastustaja, jolla on niin kuin monta lajia, että ne semmoisia hybridejä, että ne ei oikein niin erikoistunut taas toisaalta mm -hmm. mihinkään lajiin. Että mä uskon, että mä oon niin erikoistunut ammattinyrkkeilyyn paremmin kuin hän, mutta kyllä se on varmasti ihan oikein hyvä vastustaja. No kuinka hyvässä kunnossa sä tällä hetkellä tunnet olevasi, jos vertaat niin kuin aiempi, ä, aiempaa aikaa? On, mä ihan sairaan hyvässä kunnossa. <lain> <Eihän mahtavaa. lain> mutta siis tota, eikä eritaan, mä on enemmän harjoitellut taitoa, koska on ollut, niin kuin, mm, en ole pystynyt harjoittelemaan fysiikkaa niin paljon. Mm. Käsiongelmien takia ja muuta, että mä oon harjoitellut taitoa paljon enempi. Ja että mä en ehkä fyysisesti niin supervahvas kunnos kuin, kuin yleensä, mutta kyllä on räjähtävää ja, niin. ja, ja hyvää nyrkkeilyä. Ei oo. Mä en epäily yhtään niin omaa kuntoa tällä hetkellä. No mikä saa sinut palaamaan nyt sitten kehään? Sulla sitä palua riittää. Mikä se on siinä nyrkelyssä, mikä saa nyt sinut vielä... Se on kuitenkin todella kova laji ja, ja sulla on niin... Kropassa on niin kuin aikaisemmin kuultui, niin se on omat jälkeensä jättänyt. Mm. Niin mikä se on? Nyt niin on niin kysyt, mikä sai palaamaan, mutta musta tuntuu, että mä en ollut poiskaan. Mm. Että et mä oon niin kuin, Silloin kun oli ne keuhkoveritulpat, mä olin kaksi viikkoa sairaalassa, mä pääsin maanantaina ulos, mä olin tiistaina harjoittelemassa. Ja silloin kun, kun, käsiä leikattiin, niin mä harjoittelin koko ajan liikkumista ja väistämistä. Mä niin koko ajan siltä varalta, että joskus vielä ottelen, <tosimus> niin koko ajan harjoittelen. Mä pois, mutta kaikki mitä siihen liittyy, kaikki ihmiset, kaikki rutiinit, kaikki niin kuin semmoista asiat, mitä normaalisti tuntuu ehkä välillä, niin kuin, että äh, ei jaksaisi niin miettiä painoa, ei jaksaisi nousta aamuisin aikaisin, mutta mä oon kaivannut niitä ihan äärimmäisen paljon. Ja sit se on niin iso osa mua ja mun identiteettiä, että ilman nyrkkeilyä niin mä en ole se vaan osa musta vaan kaivaa sitä niin äärettömän paljon. Sinusta on näiden vuosien aikana tullut myös äiti. Leon poika on nyt neljä ja puoli äh, vuotta. Aina naisurheilijoilta kysytään, että miten se äitiys vaikuttaa. Sehän fyysisestikin tietysti vaikuttaa. Millä, millä tavalla se... Onko sillä ollut vaikutusta sitten esimerkiksi sinun ammattiurheilijana? Mm. Tuoko se jotain lisää? Ei se varmaan fyysisesti. En mä niinku niin jälkeen tai sen aikana, niin en niinku... Kuin itse muuttunut mi millään tavalla, Enkä niinku, eikä mun suhtautuminen nyrkkeilyynkään myöskään muuttunut mm. millään tavalla. Mutta ehkä se, että e en ole ollut niin ehdoton enää niinku asioihin, mitä tulee niinku treenaamiseen. Et, et tota, jos poika on mukana, niin se on mukana. Silloin mä keskityn välillä poikaan, välillä nyrkkeilyyn. Ja mm. Kun niinku, meillä on harjoitusottelu, niin välillä voi tulla joku kauko-ohjattava auto sinne kehään. Niin kuin sä tämmösiin välillä joutuu tekemään jotain. Niinku, tämmöisiä huoltotoimenpiteitä ja muuta. Ja sitten se, mitä aiemmin on tosi tarkka syömisen kanssa ja näin. Mm. Mut nyt, jos syödään lihapullia, niin syödään lihapullia. Ja syödään nakkeja, syödään nakkeja. En mä niinku mieti sitä enää se on sillä niin henkisellä tarkkaan. puolella enemmän tuonut rentoutta, jos näin voi sanoa, vai? On tuonut, on tuonut rentoutta, ja. joo. Mm. Mut toisaalta on aina tietysti se, että riittääkö mun kaikille, että mun pitäisi samaan aikaan olla niinku aamulla verryttelemässä samalla niin kuin aamupalaa. Pitää sama aikaa. Tietysti niin kuin äitinä niin tuntuu koko ajan, että vedetään kahteen suuntaan yhtä niin. aikaa, mutta täytyy vaan tasapainotella ja katsoa, että riittää aikaa kaikkea. Joo, minusta tuntuu, että se on varmaan kaikilla äidillä tuolla niin, vähän on, on, tasapainottelu, on, mutta sulla on varmaan vielä enemmän kuin siinä on vielä tämä ammattikurheiluurakin vieressä. Mm. Äh, Mut, täytyy äh, vielä sanoa, minusta on niin. ollut se, että mä oon voinut pitää pojan mukana sit saakka, kun se oli kymmen ja se on ollut mukana salilla. Mm. Ja on niin kuin kaikki hyväksynyt, treenikaverit, valmentajat, välillä kun Leon oli ihan pieni, niin välillä poika istui valmentajan kädessä toisella kädellä ja sitten se piti pistää hanskaa toisella kädellä. <tos> <tos> et, et, tota, et, et, niinku kaikki on hyväksynyt sen, että Joo. mulla on ja se niinku, tavallaan salin maskotti ollut välinä myös. Kyllä. Ä, tota, mitkä sun tavoitteet tällä hetkellä on sitten ammattinyrkelle? Mi mi mistä haaveilet? No siis täytyy, no tässä on kaksi eri kysymystä, että mitkä tavoitteet ja mistä haavoille. No, kysytään <laughs> tuota, koska tota, tavoitteet täytyy pitää realistisina ja ensin ottaa tämä ottelu, katsoa miten kroppa mm. sietää. Koska tota, tässä on ollut monenlaista ja mä olen ollut sen ikään, että ei koskaan tiedä, milloin paukkuu mikäkin jännä ja mi mm. <laughs> mitä tapahtuu. Että tuota, Mm, mutta yksi syy, että halusin palata on myös se, että mulla on maailmanmestaruus tota, saamatta, mutta ei, ei, sitä ei tiedä kukaan, että, että jos mä en saavuta sitä, mä en tunne niin kuin itteni lainkaan niin kuin epäonnistuneeksi, ei se vie sitä, mitä mä oon jo saavuttanut. Mutta kyllä mä, mä oon niin pitkällä ja musta tuntuu, että taidot alkaa riittää siihen, että mä voisin voittaa maailmanmestaruuden. Kiitos Eeva Vaastro. Kiitos.